Ja tervetuloa takaisin Sittari sekoiluihin Deijahin seurassa, eli pokerimania.comin naisiltaan. Täällä pelataan tänään 45 mäen sittareita ja katsotaan, kuin pitkälle päästään tällä kertaa. Täällä on meillä pari pöytää melkein jo finaalipöydässä. Vaikuttaa ihan jees tilanteelta, mutta ei nuolasta ennen kuin tipahtaa. Näistä tosiaan on 7 sijaa, joissa saa rahaa. Täältä näkee tämän payout-struktuurin. Joten pelkästään finaalipöytään pääseminen ei vielä takaa pennijeniäkään. Katsotaanpas. Eli tuon kolmas pari mä olisin kyllä puskenut, jos se olisi tullut avaamattomana mulle. Mutta eipä tuossa enää mitään, jos joku lähtee minittämään UTG:stä, niin sen jälkeen kolmosta on vähän, no, melkein niin kuin paperia vaan enää. Tuohon me ei päästä ihan kyllä mukaan. Mutta ehkä Detrosta saat tuohon puhumiseen, jatkuvaan päivittäiseen puhumiseen, sitten jo sen verran hyvin tottunut tuossa työssä, että se ei enää tunnu niin pahalta. Että jos ääni ei koskaan katoa ja homma toimii ilman jatkuvaa ryypiskelyä, vaikka kyseessä olisi vain ihan vettä. Oi, nyt me saatiin kongit käteen. En kyllä käsitä. Ei varmaan ole mitään tilannetta, missä me päästään kyllä tästä kädestä irti tässä kohtaa, että sipsit vaan keskelle ja toivotaan parasta. Siis tässä kohtaa katsotaan, että me voitaisiin vähän induusata urpaa kaveria mukaan. Se ei ollut kyllä ihan sillä tuulella valitettavasti. Rekua vastaan mä olisin kyllä vaan puskenut. Se olisi ollut vähemmän epäilyttävän näköistä kuin minittäminen ton kokoisella stäkillä. Nyt täällä vasta rupeekin tapahtua. Lainit kyllä vaan nousee sen verran huimaa vauhtia, että kyllä se oma puskupaikka tai pelipaikka on vaan etittävä tavalla tai toisella ennemmin tai myöhemmin, tai sitten vaan jää blindien jalkoihin. Tämä on oikeastaan vähän rajalla. Tämä on tavallaan desperation shove. Et me ollaan niin pienellä stackillä liikenteessä, että ei me ketään, niin kuin blindien jälkeen ketään peloteta ainakaan. Mutta tässä kohtauksessa on vielä 3 toivoa, että meidän jälkeen me voidaan saada vielä blinditkin pelkällä puskulla. Kurkokymppi. Offari, oliko se liki ykköspöydässä? Katsotaan. En mä tämän päälle olisi enää mennyt. Et toki jos olisi mulle foldattuna tullut, niin se olisi ollut instapusku, mutta vaikka tämä olisikin paljon laajemmalla rangella liikenteessä, niin sitten kun se on vielä toinenkin suhtko, näin nyt pieni, mutta suhtko pieni stäkki, niin ei toi mikään mahdoton olisi ollut, mutta ei toi ihan instanakaan olisi ollut koolaus. Mä vähän luulen, että nämä ei osaa puskea täällä niin laajasti tuossa kohtaa, kun niiden pitäisi. Tietysti se voi olla, että mä nyt taas levelöin itseni ulkopuolelle jollain tapaa, mutta semmoinen kutina mulla oli tuossa tilanteesta. Jätkäkutos suittari. Reku puskee hyvin laajasti, mutta ei tätä siltikään ihan riittää. Tämä
Karl hävittiin kurkorouvalle, mutta sillä oli ihan ministäkki, että se ei verottanut kuin osan tuosta stäkistä. Mikä mahoto? Vähän ikävässä tilanteessa ollaan, että pienellä stäkillä liikenteessä. Tuol hävittiin S-rouvaa vastaan. Katsotaan, miten täällä käy. Nyt meillä on kaksi finaalipöytää. Aukaistaanpa tuohon vielä seuraava pöytä, niin pyritään 4. Kello on nyt 10:10 melkein. Kyllä aika hyvin tuossa kuitenkin aukeaa. Joo, Samson kommentoi tuolta Pitsin chatissa tuota Suomi-kanavassa näkymättömyyttä, että valitettavasti se on kiinni Twitchin puolelta, että se aikaisemmin toimi, mutta jostain syystä se ei enää toimi, tekee sille mitä tahansa, että se näkyy pelkästään meidän striimi-enkkupuolella, vaikka striimattaisi millä kielellä. Et aikaisemmin sitä pystyi muuttamaan, että se oli joko suomeksi tai englanniksi ja se toimi. Sitten siihen tuli jonkinnäköinen muutos, ei hajuakaan mikä. Ja sen jälkeen, vaikka sitä yrittäisi muuttaa miljoonalla eri tavalla, niin se silti tunnistaa sen, että se on melkein pelkästään englanniksi striimaamassa. Et muutettaisiin kyllä ehdottomasti se, jos vaan pystyttäisiin, mutta tällä hetkellä sitä ei kyetä tekemään. Täällä on kuplatilanne meneillään. Katsotaanpas, miten siinä käy. Ainakin jonkinnäköistä sähinää saman tien saadaan. Isostakin antaa hyvin painetta. Jos risottokin on tosi laajasti varastelemassa tuossa kohtaa, niin se aika harvalla kädellä pystyy ottamaan kiinni, kun zipliini puskee päälle kaikella. Ja sitten täällä on aika monta 3-4 tonnin stäkkiä vielä vastaan sitten sen 10 tonnin stäkkiä. Hitos pari. Voi olla ehkä pikkasen liian weak, mutta en mä UTG:stä kuitenkaan kuplasta rupea puskemaan. Et täällä on kuitenkin pari stäkkiä vielä, jotka on pienempiä kuin mä. Ja tosi monta semmoista stäkkiä, jotka on hyvin koolata muut riskeeraamatta niiden omaa tilannetta turnauksessa sen kummemmin. Katsotaan, saataisiin vielä parempi tilanne tuosta. Poikki kyselee tuosta Red Kingsin palautuksista. Täällä me vaan pusketaan suoraan. Et meidän kautta sinne saa hyvän diilin. Eli Red Kings on nyt uusin yhteistyökumppani, mikä me ollaan Pokerimanialle lisätty. Lisätietoa löytyy meidän foorumilta. Ja jos on kiinnostunut siellä pelaamisesta, niin laittaa yksityisviestiä mulle tai Arnille, jos niikseen tulee molemmat kyllä vastaan mieluusti. Ja nyt katsotaan, onko tämä sitten trappi vai onko tämä vaan urho. Mä oon toisaalta niin hyvä käsi, että tämän kokoisella stäkillä mä en haluaisi lähteä kauheasti hannailemaankaan. No, ainakin me ollaan värivedossa edellä. Visi piti käsi. Hyvä me. Et viestiä vaan meille, niin kerrotaan lisätietoa sitten tarkemmin. Tuo
kolme törmättiin pikkasen isompaa ässää. Laitetaanpa seuraavaa peliä. Kalen olisi kyllä puskenut ne viitoset. Täällähän se oli. Nyt tuolta on tulossa vielä yksi pöytä. Otetaan mennä aika mukavasti tässä, että katsotaan kuinka pitkään pelataan tänään. Jos porukka saa roikkua reilillä ja kiinnostua mun jutuista, niin voidaan vetää ehkä pikkasen normaalia pitempikin setti tähän kohtaan. Mitä vähän lisää pökköä pesää? Kuitenkin tuommoinen 20 petsi on ehkä 120 pottiin on vähän tuommoinen vittuilupetsi oikeastaan. Ja sitten se, että en oikeastaan halua niin kuin noin halvalla antaa niille mahdollisuutta nähdä turniakaan, josta löytyisi vaikka joku ikävä S tai vastaavaa. Jännä kyllä nähdä, että mitähän tää täällä. Bosnian Herzegovina. Millä se on mukana? Mä luulen, että me voidaan saada sieltä vielä vähän irti. Täällä ollaan taas kuplatilanteessa. Nyt pelottaa aika perkaleesti. Nyt mä luulen, että me ollaan perässä. Täällä on just kupla puhjennut. Ristiä. Ei tullut. Törmättiin kurkoihin. Close but no cigar. Se meni siinä. Mut täällä on erinomaisen hyvä puskupaikka. Regua vastaan. Ja toivotaan, että käsi pitää loppuun asti. Ja piti. Sitten saatiin kivat tuplat ja toivottavasti saadaan vielä semmoinen oi kunnon myllytystilanne päälle. Meillä on ässät kädessä. Anything can happen. Kiitos, merkattiin. Katsotaan, että saadaan sitten jonkinnäköistä jälkianalyysiä niistä aikaiseksi. Nyt Evil Clown voisi mennä mukaan siihen, niin saadaan kunnolla oi. Nyt sitten vaan mietitään, maksetaanko, reisataanko vai pusketaanko. Me ei kipata. Mä luulen, että jos me vaan maksetaan, niin meillä olisi mahissa eniten tosta tilanteesta irti. Sitten totta kai me vihataan elämää, jos siihen tulee semmoinen äärimmäisen paska floppi ja vihu vetää ohitte sitten siitä. Osua johonkin kahteen pariin. Toi voisi olla aika hyvä. Näin. Mä oon 20 kilon stäkki. Ei paha. Kauri sanot aamuun asti. Lupaaksä olla täällä mun seurana aamuun asti ja höpöttää joka minuutti jotain täällä? Mun seurana, ettei mä tylsisty kuoliaaksi ja pysyn hereillä. Tosin tänäänkin on tullut herättyä kyllä vasta puolen päivän jälkeen, että siinä mielessä ei nyt vielä uni paina silmään. On se ihana, kun aamulla jo herätyskello soimassa joka aamu kello 6, että olisi pakko lähteä jonnekin kylmään aamuun tarpomaan. Et tosiaan Red Kingsistä puheen ollen, meillä on useampi yhteistyösaitti tällä hetkellä foorumilla. Eli jos haluatte tukea meidän toimintaa, tykkäätte meidän videoista ja foorumista ja olette saaneet apua pokerin peluuseenne, niin arvostamme suuresti, jos teette tiliä meidän kautta ja pelaatte yhteistyösaiteillamme, niin saadaan kunnon win-win-tilanne. Et sieltä löytyy 24H-pettiä, löytyy unipettiä, 888-pokeria. Ja valitettavasti Coral sulki ovensa jo suomalaisilta.
että sinne ei enää pääse pelaamaan, mutta meillä on vaihtoehtona myös tämä Red Kings ihan uutena, joka nyt ihan hetkisillään, eilen taisi olla paljastuspäivä. Ja lisäksi jos apuohjelmat pokeriin kiinnostaa, löytyy Poker Trackeria 4 ja Hemi 2 ja niiden lisäosia. Eli jos kiinnostaa Tablein ja Notecaddy, Leakbuster, sitten Go Wizard, niin hankikaa meidän kautta, niin saatte hyvät työvälineet pokerin opiskeluun ja pokerin träkkäämiseen. Ja samalla meillä on hyviä keskusteluja sitten apuna, mistä voi löytää hyviä vinkkejä ja neuvoja sitten softien käyttöön. Ja ennen joulua tulemme julkistamaan vielä monia uusia yllätyksiä sivustollamme, joten pysykäähän kuulolla. Eikä tässä vielä kaikki, voisi joku markkinointimieskin tässä kohtaa sanoa. Tai miksei nainen, ettei sen puoleen. Eli yritetään luoda paljon semmoisia saitteja, etenkin nyt kun Starsilla on tulossa vuodenvaihteessa melkoisia uudistuksia, niin jos joku haluaa vaihtoehtoja, niin annetaan niitä sitten tarjolla myös meidän kauttamme. Ja Kalle on sanonut, että nauloilla olisi voinut tehdä pienen 3-betin. Olisi voinut tehdä, se olisi voinut kyllä näyttää taas niin yyper nutsikkaalta, mutta toisaalta pihut on mitä on. Mutta sitten kun on vähän käsiä, niin on myöskään paha tietää varmuudella, että kuinka ne sitten reagoi semmoiseen. Että toi oli ehkä vähiten epäilyttävän näköinen linja, minkä voi ottaa. Olet se vähän enemmän kyllä maksanut, mutta who knows. Ja kuten Kauri sanoi, niin myös Session Lord löytyy. Eli jos pelaatte sittareita, niin se on erinomaisen hyvä työkalu sitten rekkaamiseen, hyvien pelien löytämiseen ja muuten, että sieltä löytyy meidän tekemiä videoita sen käytöstä, mitenkä homma toimii, joten ei tarvitse niinku tyhjän päälle itseään jättää senkään osalta. Yritän tässä miljoonaa asiaa tehdä samaan aikaan, niin ilman, jos jotain unohtuu välistä, mutta kannattaa seurata, mitä meillä tapahtuu. Tässä on nyt jatkuvasti paljon hommia meillä molemmilla ja toivottavasti ne kantaa myös sit jotain hedelmääkin tässä piakkoin, että saadaan uudistuksia esille ja voitte sitten antaa myös niistä palautetta. On vähän semmoinen pelko persiissä, että normaalisti mä olisin voinut tämän minittää, mutta mä vähän luulen, että tämä tykkäisi antaa painetta. Jolloin mä ennemmin haluan, että nämä pienemmät sitäkin ottaa suoraan yhteen sen kanssa. Kalle on kysynyt, että olisiko Stack & Dialen kanssa mahdollista tehdä jotain sopparia. Periaatteessa moni asia on mahdollista. Laitetaan korvan taakse. Laitetaan ehdottomasti korvan taakse ja katsotaan, että onko mahdollista vai ei. Hyvä saada vinkkejä monelta osin käyttäjiltä, koska käyttäjille me näitä uudistuksia tehdään ja lisäyksiä tehdään. Ihan niin kuin teitä varten me täällä olemme. Niin sanotusti. Et jos tämä olisi pelkästään mun ja Aarnimetsän kahdestaan keskustelema paikka tai muuta, niin eipä tässä niinku tilanne olisi vastaavanlainen, mutta koska meidän
Monille käyttäjille kuitenkin yritetään tässä jatkuvasti antaa lisäarvoa monella eri tapaa, niin totta kai se, että jos teillä on hyviä kommentteja ja ehdotuksia, että mihinkä suuntaan lähtee eteenpäin, niin otetaan vastaan ihan niin kuin tähänkin asti. Flipataan. Näyttää hyvältä. Ei enää. Ouch. Et tuolla on... Mitäs meillä on stäkkiä? Ante 75. Mennään seuraavalla kädellä Oolin. Et tuolta löytyy meidän foorumilta toiveita ja ehdotuksia foorumille. Ketju, joka voi sitten kirjata ylös. Et just tänäänkin sinne tuli yksi hyvä ehdotus Partaselta. Ja ne on hyvä laittaa just sinne omaan paikkaansa, koska jos niitä vaan heittää tuonne chattiin, niin ne helposti hukkuu, koska nytkin meillä on chatissa, en muista tarkasti, mutta sanoisin, että reippaasti yli 200 000 viestiä. Että ne hyvin helposti hukkuu sinne muiden mukaan, kun niitä viestejä tulee päivittäin melkoista tahtia. Ja sitten kun kaikki toiveet ja kommentit on kerätty yhteen samaan ketjuun, niin niitä voi lukea koska tahansa kootusti ja niihin on sitten helppo kommentoida sitten asiaan kuuluvalla tavalla. Katsotaan, mikä on fiksua ja filmaattista ja mikä vie toimintaa ja asiaa eteenpäin. Täällä me ollaan jo kolmantena, vaikka meillä oli äsken se about yksi iso blindi, niin heitetäänpäs tuohon nopeasti loppuesille. Eli vähintään 23 taalaa me saadaan täältä. Jos päästään huppiin, niin sitten vähintään 30 voittajalle 44 taalaa. Tosin meillä ei ole kauhean noheva tilanne tällä hetkellä tuon stackikon kanssa, mutta mitä tahansa voi tapahtua. Ei pidä koskaan luovuttaa. Ja pysytäänpäs mukana. Aari Metsä mainosti muun muassa Kyyperin 24H hyväntekeväisyysstriimiä, joka on 28. päivä tätä kuuta. Eli reippaan viikon päästä lauantaina. Tähän mä otan kiinni ihan millä tahansa. Kahdella kortilla, että katsotaan jos osutaan. Autteja ainakin on sen verta miljoonasti, että mahiksia on vaikka mihin, mutta tällä kertaa Vihu vei potin kotiin ja me saatiin kolmosia siitä. Heitetään rekkausta kehiin seuraavaa peliä. Eli Kyyper järjestää 24 tunnin livestriimin hyväntekeväisyyttä varten, johon kaikki voivat osallistua ensinnäkin seuraamiseen. 24 tuntia on pitkä aika ja se putkeen vedetään, joten siihen ehdottomasti kaipaa katselijoita, kuulijoita ja ehdottomasti kommentoijia, että jaksaa pysyä hereillä ja jaksaa painaa sitä striimiä. Siellä on mukana myös vierailevia tähtiä, eli tällä hetkellä ainakin Aari Metsä ja Markus on lupautunut mukaan ja näillä näkymin myös mä ilmaannun sinne aamujen pikkutunteina Kyyperin seuraksi. Ja sinne on tulossa todennäköisesti vielä muitakin vierailijoita ja pikkuhiljaa toi aikataulu sitten selviää lopulliseen muotoon. Ja striimauksen aikana on mahdollista tehdä suoria lahjoituksia, jotka hoidetaan omaa uutta kauttaansa. Ja lahjoituksen kohteena on semmoinen organisaatio kuin Child's Play, joka järjestää muun muassa lasten sairaaloihin ja turvakoteihin pitkäaikaissairaille lapsille viihdykkeitä pelien, leikkien ja muun muassa pelikonsoleitten ja tällaisten muodossa, jotta aika menee nopeammin eteenpäin, kun on haastavassa tilanteessa. Ja siellä tarkemmin ollaan otettu kohteeksi meitä lähinnä oleva sairaala, eli Tukholmassa sijaitseva, muistaakseni Karolinska-instituutten tai joku vastaava
Sanoin varmasti sen ihan persilleen. Mutta kyseessä on siis sairaala, jossa on todistettavasti maailmaan saatettu vähintään 2 eri pokerimanialaista. Se on tietysti sivuseikka, mutta valitettavasti Suomessa ei ollut sairaala, joka osallistuisi tähän Child's Play-kampanjaan, joten otettiin se, mikä on lähinnä. Ja sinne pystyy tosiaan tekemään suoria lahjoituksia striimin kautta, tai sitten jos haluaa, niin voi esimerkiksi lahjoittaa sen päivän tai viikon pelivoitot sinne tai muuta vastaavaa tapaa osallistua. Et tapoja tulee olemaan ja niitä voi myös itse ideoida eteenpäin. Eli jos tulee jotain hyviä asioita, kommentteja, ideoita mieleen, kuinka haluaisi itse osallistua lasten auttamiseen ja siihen, että saadaan PLOlla aikaan hyvää maailmaan, niin ei muuta kuin kommenttia tuonne ketjuihin ja se tosiaan monta on 3V-potti, niin mä uskon, että mä voin kyllä ihan kohtaa, ihan luovuttaa tässä kohtaa värinvedolliseen kurkokorkeaseen floppiin. Eikä se oli jommalla kummalla ollut. Helposti menee siihen, että sitten koko stackinsä maksaa perässä. Niin, niin. Mitäs mä olin sanomassa? Niin, ompula hyvän tekeväisyyttä. Tulkaa seuraamaan, kuuntelemaan ja kannattaa seurata noita foorumiketjuja. Ketjuja löytyy sekä suomeksi että englanniksi, johon päivitetään tilannetta. Ja itse striimi tulee olemaan sit englanniksi. Ja se on yksi semmoinen iso asia, mihinkä ollaan nyt suunniteltu paljon ja jatkuvasti suunnittelut on päällänsä. Ja toivotaan, että siitä tulee huima menestystarina vielä. Ja se on myös semmoinen, että sitä kannattaa sit laittaa eteenpäin jakoon kavereille ja tutuille ja saa somessa mainostaa eteenpäin. Enemmän kuin mieluusti, että yritetään saada Suomen ja maailman pokerin pelaajat yhteen. Ja vaikka tässä nyt on aika masentavia uutisia viime aikoina monelta osin, niin luodaan sit omalta osaltamme jotain kaunista ja hyvää, niin sanotusti. Ja mania ei lopu eikä katoa. Et ei tarvi murehtia, vaikka uudistuksia ei heti huomenna näkyiskään. Et kyllä meillä niinku tiedossa on, mitä pitää tehdä ja millä tavalla, mutta se vaatii aika paljon tekemistä kaiken kaikkiaan, mitä meillä on nyt niinku tuloillansa. Joten kaikkinainen apu on kyllä tarpeen. Katsotaanpas. Mitäs täällä on chatissa tapahtunut? Elikkä tosiaan ei tarvitse murehtia manian loppumisesta. Jos mä olet kuitenkin päästy tilanteeseen, missä me ollaan aktiivisin suomenkielinen pokerifoorumi, niin ei me nyt noin vaan kadota maan päältä. Ja mikä sitä pahan tappaisi? Tuossa me päästään mukavasti jo puskemaan. Tämäkin mielenkiintoinen tilanne. Siihen vielä pariutunut pöytä tai ruutu, niin olisi kyllä kelvannut. Vitosella se saisi suoraan, sillä voi olla parempi kasi, oudompia suoranvetoja.
Rouva tietysti flop. Riverillä aina ikävämpi keissi. Mutta toisaalta miksi se pettäisi sitten huonommalla kädellä turnin ja Riverin? Wow. Mutta tosiaan mulle sitten yksityisviestiä vai foorumin kautta, jos Red Kings kiinnostaa, niin katsotaan, että mikä on tilanne ja voidaanko me auttaa. Ja tosiaan se, että meillä kun on tuo chatti muun muassa tuossa meidän etusivulla, niin sitten kun se on tavallaan itse tunkattu siihen kiinni, niin sitten sen mukaan saaminen seuraavalle alustalle on oma tarinansa, että kuinka sen saa toteutettua ja kuinka sen, tai kuinka chatin saa mukaan niin, että se vielä toimii yhtä fiksusti tai vielä fiksummin kuin tällä hetkellä. Ja se ei kuitenkaan ole asia, mikä on kauhean yleisesti käytössä vastaavan tyylisillä foorumeilla kuin mitä meillä on. Niin siinä täytyy miettiä sitten vähän erikoisempia ratkaisukeinoja. Ja sitten tosiaan meillä on myös enkkupuoli erikseen, mikä ei ole siis käännetty englanniksi, vaan se on niinku ihan oma kokonaisuutensa sinällään, että siellä on oma porukkaansa. Niin sen mukana kuljettaminen ja yhteensovittaminen kaikkinensa ei ole ihan yhden päivän juttu. Tuolla törmättiin S-kurkoon, mutta nätisti vedettiin ohitte. Eli tosiaan kaikki nyt on lähtenyt siitä, että toi PHPPPn tuki on loppumassa ja laitetaan sille sitten toimivampi ja turvallisempi vaihtoehto alle. Onko meillä vielä porukkaa siellä YouTuben puolella katsomassa striimiä? Osoittautuuko se paremmaksi vaihtoehdoksi kuin Twitchi? Heittäkääpä vähän jotain kommenttia, niin tiedetään, että oliko se alkuun hyvä ja onko se edelleen hyvä. ...29, 33, 40 ja 35 pelaajaa jäljellä. Eli periaatteessa ollaan hyvinkin vielä alkutohinoissa niin sanotusti näissä turnauksissa, joten ei muuta kuin jatketaan peliä. Täällä me saatiin turpaan. Itse asiassa tehdään semmoinen erikoisliike tässä kohtaa. Tehdään vaan minitykset tuosta UTG:stä. Meillä on käytännössä olematon stäkki, jonka kanssa me ollaan tässä tai seuraavassa kädessä all in. Niin minittämällä me voidaan välillä piilottaa meidän kättä muilta pelaajilta, jotka pelkästään katsoo niitä vaihtoehtoja, mitä nappuloissa löytyy omasta edestä. Eikä välttämättä ymmärrä, että meillä onkaan niin pieni stäkki kuin meillä on. Etenkin jos, en tiedä kun näissä peleissä, mutta etenkin jos joku multittaa kovasti. Plus sitten se, että me voidaan aina osua ja heittää vaan niinku aggressiivista pettiä sit flopilla, vaikka ei osutakaan. Silti jotkut pihut kippaa, vaikka olisi kyseessä kuinka pieni petti tahansa. Ja kuten tuossa huomattiin, niin eihän me mihinkään osuttu flopilla, mutta heitettiin kaikki kilkut keskellä, katsotaan foldaako vihu. Eihän se foldannut,
en mä kauheasti kyllä odottanutkaan. Sillä oli väriveto ja 2 ylikorttia, mutta päästiin ohitte sitten kuitenkin. Ikävästi tämä toinen S-kurko vie meidän auttaja pois. Ihan jees flippi muuten olisi ollut 6-pari vastaan, mutta sinne meni pikkasen meidän stäkkiä. Kuupa sanoi, että YouTube toimii hyvin. Loista homma, hyvä kuulla. Ja Tappipinkin mielestä YouTube vaikuttaa paremmalta kuin Twitch. Okei. Se on hyvä tietää. Ja mä luulen, että tästä eteenpäin ainakin tovin verran pyöritään molempia samaan aikaan. Ihan nyt kuin just tälläkin tavalla. Ja seurataan vähän katsojaporukoita, että siirtyykö osa Twitchistä mahdollisesti YouTubeen. Ja onko sieltä kautta sitten mahdollista saada vielä lisää uusia kiinnostuneita katselijoita. Tämä kevät meillä on solidi käsi, mutta sitten me ollaan vähintään 2, todennäköisesti 3. Ehkä useampaakin pihua vastaan. Mä luulen, että mä haluan tässä kohtaa arvoa. Meillä on kuitenkin äärimmäisen solidi käsi ja ei meidän käsi kuitenkaan tai stäkki ketään pelota nyt eikä myöhemminkään. Et siinä mielessä tilanne ei tule muuttua, mutta tässä on kuitenkin aika paljon rahaa jo keskellä voitettavana, jos me voitetaan tämä käsi. Ja nythän meillä on se 1 000 000 auttia. Katsotaan riittääkö. Tällä kertaa ei riittänyt. Mutta mun mielestä tuossa kohtaa mun ei tarvitse olla mitenkään edellä, että mä lähden mukaan. Antet kuitenkin pyörii jatkuvasti, joka verottaa stäkkiä. Ja jos me muutama kestossa odotellaan, niin eipä se tilanne ole oikein mihinkään parempaakaan suuntaan muuttunut todennäköisesti. APS2011 kyseli YouTubea ja Kuupa ehtikin sen sinne saman tien klikkaamaan. Kiitokset Kuuballe. Heitetään pettiä kehiin ja katsotaan, että saadaanko itsemme kuseen vai potti kotiin. Molemmat on aina ihan potentiaalisia vaihtoehtoja. Ja tosiaan Aarimetsän tohevasti laitokin noin YouTube-linkit esille meidän foorumin kehitys- ja toivomusketjuun. Että ne löytyy sieltä sitten nyt ja tulevaisuudessa. Voi olla, että ne sitten siirretään tuonne tavallaan valmennusketjunkin, mikä ylhäällä on, jos ne siellä vielä ei ole sen Twitchin lisäksi. Se on tietysti hyvä, että molemmista saa nyt aika hyvin dataa irti. Toki vähän eri muodossa, mutta dataa kuitenkin, että miten katsojamäärät liikkuu ja mihinkä suuntaan ja mihinkä aikaan. Niin. Tehdään tulkintoja sitten meidän päässä. Ja päätöksiä sitten sen mukaan. Mutta jos vielä ette seuraa meitä Twitterissä, tehkää, seuratkaa. Tykätkää meidän twiiteistä, löytyy twitter.com/pokerimania, äärimmäisen helppo muistaa. Jos ennemmin preferoitte Facebookia, löytyy myös sieltä meidän tili facebook.com/pokerimania, äärimmäisen helppo muistaa. Ja kolmas paikka vielä, missä kannattaa tilata meidän sivu tai kanava lähinnä,
Löytyy YouTubesta. youtube.com kautta pokerimania. Äärimmäisen helppo muistaa. Ja jos vielä ette ole seuraamassa, niin nyt on korkea aika. Eli sekä Twitteriin että Facebookiin mä laitan päivittäin, lähes päivittäin ainakin viestejä, ellen päivittäin, että aina kun tulee valmennuksia, pokeri-iltoja ja muita juttuja, niin sinne tulee muistutuksia asiasta, jotta meidän sisältö ei mene ohisuun. Ja sieltä voi nyt vanhempiakin viestejä toki selailla eteenpäin, jos löytää jonkinnäköisiä helmiä. Luulen, että ihan tuohon päälle mä pääset tuolla vielä menemään puskemalla. Ja YouTubessahan meillä on jo kohta puolin 700 eri pokerivideota. Löytyy suomeksi ja englanniksi ja laidasta laitaa. Niitä kannattaa ehdottomasti käydä läpi. Ja kyllä, YouTubeen menee myös se meidän 24 tunnin hyväntekeväisyyslähetys, Kyyperi ja Kaiffarit. Eli silloin viimeistään pääsee sitten kokeilemaan, että mikä toimii, kuinka ja miten. Ja tosiaan sitten sekin, että me ei olla 24 tunnin striimiä itse koskaan aikaisemmin tehty. Niin ihan vaan siltä varalta, että Twitch rupeaa rykimään jossain kohtaa, niin meillä on myös varasuunnitelma YouTubessa. Ja itse asiassa meillä on myös varasuunnitelma. Ja jos olette välillä seurannut Kyyperin valmennuksia, niin välillä me ollaan kyllä menty A, B, C-suunnitelmasta jonnekin varmaan tupla-D-suunnitelmaa. Ja aika lailla vauhdista heitetty uusia vaihtoehtoja, kun hommat ei olekaan toiminut niin kuin niin olisi pitänyt. Onneksi meidän konepuolen mies on äärimmäisen fiksu ja filmaattinen hoitamaan no, teknisen puolen juttuja, niin me ollaan aika monesta erilaisesta tilanteesta kyllä päästy eteenpäin. Siinä mielessä pitää varmaan tässä kohtaa koputtaa puuta. Koskaan ei tiedä, mitä tulee tapahtumaan, mutta. Melkoisia suorituksia ollaan kyllä saatu aikaiseksi. Ja tosiaan videoissa tuli mieleen julkiset yksityisvalmennukset, jotka löytyy myös omasta kategoriastaan tuolta YouTube-videoista, on äärimmäisen hyvä pelitapa valmennukseen, jota kaikki meidän valmentajat tarjoaa. Eli lyhyesti selitettynä, kurko lähdetään keskelle. Siellä on jo kaksi mukana, jotka iloisesti maksaa, ja en mä halua mitään pienempää lähteä reissaamaan, kun kyseessä on kuitenkin vähintään puolet mun stäkistä, niin ilmaisuot jompikumpi ton maksaa kuitenkin, ja hyvässä lykyssä molemmat. Niin, jos haluaa yksityisvalmennusta, meidän foorumilta löytyy yksityisvalmennusinfot. Ja Riverin S. No, uutta peliä kehiin. Ja homma toimii sillä tavalla, että mahdollisuus on ottaa ihan normaalia valmennusta privaatisti, joka siis tapahtuu kahden kesken valmentajan kanssa, tai ottaa julkista yksityisvalmennusta, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että valmennus suoritetaan live-striimissä, jossa on valmentaja ja valmennettavat molemmat äänessä, useimmiten just Skypen ylitte. Ja käydään lävitse pelkästään sen valmennettavan peliä, strategiaa, käsiä, mitä ikinä
mitä ikinä silloin onkaan suunnitelmissa, että se on ihan niin kuin valmentajan ja valmennettavan päätettävissä niin kuin normaalistikin, mutta silloin myös meidän muut jäsenet voi antaa kysymyksiä tai kommentteja livestriimissä chattiin, joita sitten kanssa kuunnellaan ja joihin vastaillaan. Ja se tulee olemaan sitten jälkilähetyksessä myös meidän YouTube-kanavalla. Ja siihen on oma erikoisaikansa ja oma hinnastonsa, eli sen saa sitten alennettua hintaa normaaliin Priva-valmennukseen verrattuna. Ja meidän YouTubessa on aikamoinen lista jo noita julkisia yksityisvalmennuksia, niin kannattaa sieltä vaikka seurata muutamaa, katsoa lävitse, että kuinka se käytännössä toimii. Se on ihan äärimmäisen hyvä keino saada opetusta pelinsä, ja tosiaan kun sen saa halpuutettuun hintaan, niin se on semmoinen win-win-tilanne sekä valmennettavalle että yhteisölle, joka saa hyvää opetusmateriaalia, plus sitten valmentaja saa YouTubeen esille hyviä esimerkkejä niin kuin omasta valmennustyylistään ja kokemuksestaan. Eli tavallaan se toimii myös markkinointina vastaaville seuraaville valmennuksille. Ja tosiaan, kuten Aarimetsä tuolla chatissa kommentoi, niin meillä on melkoisen monta eri vaihtoehtoa ja varavaihtoehtoa ja varavaihtoehdon varavaihtoehtoa erikoistriimille, jotka oikeastaan on kyllä niin kuin käytössä jo tälläkin hetkellä. Et kyllä me saadaan se homma pelittämään tavalla tai toisella. Ja ainut on varmaan sit se, että pitäisi jommankumman meistä olla niin kuin hereillä ihan jatkuvasti tai sitten laittaa joku erikoiskello soimaan viereen. Et sitten kun kyyperi painaa semmoista punaista hälytysnappulaa, niin sitten vähintään toinen herää, jos ei jaksa itse koko 24 tuntia pysyä hereillä. Mut mä luulen, että eiköhän me pyritä siihen, että saadaan seuraajia ja pöhinää aikaiseksi ihan kello ympäri. Koska mitä enemmän siellä on seuraajia ja etenkin kommentoijia ja kyselijöitä, niin sitä mielenkiintoisempaa se on sitten myös kyyperille. Ja toki kaikki ei tule olemaan pelkästään sitä PLO-käkkypeliä, vaan siellä on eri aspekteja mukana, ja mukaan tulee myös sitten MTT-pelejä ja siis sekä Teksun että Ompun puolelta. Ja sitten lahjoituksien perusteella on myös sitten mahdollisuutta saada omalle kohdalleen myös julkista yksityisvalmennusta, joten kannattaa pysyä kuulolla sen osalta. Tässä kurko sui, ei offari, selkeä pusku. Eikä meillä on niin kuin striimausvaihtoehtoina löytyy Twitch niin kuin tähänkin asti, YouTube, joka on tullut tavallaan nytten mukaan. Meillä on pari kertaa ollut se tuossa takana jo tavallaan testailussa mukana, mutta me ei olla oikeastaan sanottu siitä yhtään kellekään. Ollaan vaan katsottu, että homma toimii. Ja YouTubehan meillä on ollut myös aikaisemmin varalla. Silloin kun Twitchin kanssa oli vielä enemmän ongelmia, kun se oli enemmän lapsen kengissä kuin mitä se nykyään on. Et varmaan legendaarisin valmennusilta meillä on ollut silloin Twitchin osalta, kun Twitch oli vielä Justin TV, jonka Twitch siis myöhemmin osti. Ja yhtenä iltana meillä oli Sunfesin MTT-valmennus. Ja ihan yllättäen ilman mitään ennakkovaroitusta Justin TV vaan ilmoittaa, että ne ei ole enää toiminnassa. Joten silloin meillä ei ollut vielä muita varasuunnitelmia kauheasti, ja asiaa vielä hiukan hankaloitti se, että mä olin muistaakseni yksin Tallinnassa ja Jani oli Suomessa kaverinsa luona, ja sitten kun mä soitin sille, että nyt täällä on tilanne päällä, että
Justin TV lopettaa toimintansa ihan 0 minuutin varoitusajalla, niin mä sain miehen kiinni laiturin nokasta. Et siellä oli saunailta meneillään ja luonnollisesti siinä kohtaa täytyy vaan sit sanoa, että tässä kohtaa nyt vaan pakko nostaa kädet pystyyn, että katsotaan huomenna uudestaan. Et siihenkin nyt me pystyttäisiin tai oltaisiin varauduttu jo paljon paremmin, jos yhtäkkiä yksi palvelu sanoikin yllättäen, että me ei enää ollakaan olemassa, mutta se oli vähän semmoinen erikoisempi keissi. Taitaa olla varmaan yksi niistä hyvin, hyvin harvoista tapauksista, kun on suunniteltua valmennusiltaa ei ollakaan pystytty pitämään. Jos tämä haluaa vaan limpata mukaan, niin kyllä mieluummin pusken päälle tuossa kohtaa. PS2011 sanoo, että tupe on ok, mutta Twitch olisi kuvalaadultaan hivenen tarkempi hänen mielestään. Et molempia katsoi yhtä aikaa ja YouTuben puoli pätkäs pari kertaa. Hyvä tietää. Antakaa vaan muutkin kommenttia, että onko toi yleinen ongelma vai onko tää jonkinasteinen yksittäistapaus. Kutosparilla tekisi pirun paljon mieli mennä päälle. Mutta jos kyseessä on just UTG-avaaja, se avaa vielä enemmän kuin minit, niin en tiedä, saadaanko me ikinä tarpeeksi equityä. Ilmaista avausta mä olisin kyllä ihan saman tien puskenut, että se olisi ollut ihan no-brainer, mutta mä luulen, että toi ei ollut ihan optimaalisin tilanne. Katsotaan, jos napsattaisiin väri siitä. Mä stäkki rupeaa hupenemaan nyt melkoista vauhtia. No suoraan päihinveto. No. Kyllä, senkin jota vastaa. En tiedä, paljon mä oon sitten valmis tällä kertaa maksamaan, mutta voin mä yhden kadon siitä maksaa. Ui ui, Riveri pelasti. Viimeksi Riveri tappoi, tällä kertaa pelasti. SSS katti kopin tuolta SP:stä.